Moi, mä olen Jarmo. Mä näytän vähän Volvon hallintalaitteet. Valokatkaisija on tässä vilkun viiksessä ja tässä on tällainen pyöritettävä rulla. Se kannattaa pitää aina autoasennossa, niin silloin valot on aina oikealla tavalla päällä ja Volvon takavalot palaa myöskin päiväsaikaan. Kun ajatte pimeässä ja haluatte käyttää pitkiä valoja, niin silloin tätä rullaa pyöräytetään tänne. Tuonne mittariston yläreunaan tulee kaukovaloautomatiikan merkkivalo ja sen jälkeen valot toimii automaattisesti, eli pitkät ja lyhyet vaihtuu automaattisesti. Seuraavaksi puhun auton vakionopeussäätimestä, eli täällä ohjauspyörän vasemmassa puolessa on nuolinäppäimet vasemmalle ja oikealle, ja näillä käytetään valikkoa, missä on kolme kohtaa. Kun painetaan vasempaan reunaan, tuolla lukee speed limiter, nopeuden rajoitin, keskimmäisessä kohdassa lukee mukautuva vakionopeussäädin ja oikeassa reunassa ohjausapu. Ja silloin, jos ollaan esimerkiksi mukautuva vakionopeussäädin kohdassa, niin vakionopeussäädin saadaan tästä päälle ja pois. Ja tästä voidaan säätää turvaväliä edellä ajavan autoon. Täältä löytyy radion kaukosäätöpainikkeet, eli äänenvoimakkuuden säätö. Sama löytyy täältä. Radiokanavien haku ja samat löytyy täältä. Täältä tulee esiin auton ajotietokone. Ja ajotietokoneessa liikutaan nuolinäppäimillä ja nollaaminen tapahtuu vilkun viiksen päässä olevasta reset-nappulasta. Tämä ympyränappula tässä on monitoiminappula, mistä voi mykistää radion. Siitä voi vastata puheluun ja lopettaa puhelun ja myöskin kuitata auton ilmoitukset pois tuolta mittareiden keskeltä. Täältä löytyy takalasilämmittimen ja peililämmittimen nappula, tuulilasin huurteenpoistonappula, hätävilkut. Lämpötilan säädöt löytyy täältä. Sieltä voi suoraan säätää lämpötilaa. Kuljettajalle ratilämmit ja penkilämmitin, missä on kolme eri voimakkuutta ja samat täällä toisella puolella. Tämä näyttö on sellainen, että tässä on kolme erilaista taulua, eli keskimmäinen on perusnäyttötaulu. Vasemmanpuolimmainen näyttötaulu on sellainen, mistä kytketään auton erilaisia ominaisuuksia päälle tai pois. Ja silloin kun siellä näkyy vihreä merkki, niin kyseinen ominaisuus on päällä. Täältä oikealta puolelta löytyy sitten tämmöisiä valikkonappuloita, mistä voi katsoa esimerkiksi polttoainekulutustietoja. Sitten esimerkiksi auton tilasta tarkistetaan huoltoväli. Voidaan kalibroida renkaiden painevalvontajärjestelmä, tarkistaa moottoriöljyn taso. Navigaattori tulee esiin täältä. Tuolta voidaan zoomata se suuremmaksi. Ja etäisyyden säätö näin. Ja ruutulipun kautta päästään syöttämään osoitteita ja aloittamaan navigaattorin opastustoiminta. Ja taas kotinäppäimistä taaksepäin. Radiokanavat löytyy täältä. Sieltä voidaan vaihtaa radiokanavia. Puhelin kun yhdistetään, niin se tapahtuu täältä lisää puhelinnappulan takaa. Ja sitten tähän saadaan oma puhelinmuistio sen jälkeen näkyviin. Täältä ylhäältä kun vedetään alas, saadaan auton sähköinen käyttöohjekirja esiin. Eli se on nopein paikka etsiä tietoa autosta. Kaikkein helpointa on lähteä hakusanan kautta hakemaan informaatiota. Ja toinen erittäin tärkeä paikka täältä ylhäältä, kun vedetään alas, se löytyy asetusvalikko. Täältä löytyy kaikki mahdolliset auton asetukset. Esimerkiksi My Car-nappulan takaa löytyy autoon liittyviä asetuksia. Näytän näin esimerkkinä, että esimerkiksi peilien taittotoiminto voidaan tuolta kytkeä päälle tai pois. Eli täältä löytyy kaikki mahdolliset auton asetukset.